No, termi reilukauppa tietysti juontaa juurensa sanasta fair trade, joka on ollut kansainvälisesti käytössä jo ainakin 60-luvulta alkaen. Ja mielestämme se kuvaa hyvin niin kuin sitä, että kysymys on oikeudenmukaisuudesta. Jos puhutaan reilun kaupan kriteereistä, niin tosiaan on kahdet kriteerit, eli pientuottajia koskevat kriteerit ja sitten tämä palkkatyövoimaa koskevat kriteerit. Jos puhutaan perhetuottajista, niin reilun kaupan perusperiaate on se, että tuottaja saa hinnan, joka kattaa aina tuotantoelinkustannukset sen tuotteen tuotannossa kussakin maassa. Eli nämä on maakohtaisia, tuotekohtaisia hintoja. Ja sitten jos puhutaan plantaasituotannosta, jolloin tietysti reilun kaupan hyödyt menee työntekijöille, niin kysymys on ennen kaikkea siitä, että työntekijöiden olosuhteet on kunnossa, noudatetaan maan lakeja ja kansainvälisiä sopimuksia, esimerkiksi kansainvälisen työjärjestön ILOn työelämää koskevia sopimuksia, ja sitten on vielä tiettyjä tiukempia ehtoja. Ja sitten kummassakin tapauksessa on lisäksi tämmöinen reilun kaupan lisä, joka maksetaan joko pientuottajien yhteisön hyväksi tai sitten plantaasilla työntekijöiden hyväksi, ja he käyttää sen yhteisiin hankkeisiin. Sillä voidaan esimerkiksi rakentaa uusi tie tai antaa pienlainoja tai järjestää aikuiskoulutusta, aikuisen lukutaitokoulutusta, rakentaa päiväkoti lapsille, ihan mitä ihmiset itse demokraattisesti päättää. Oikeus liittyä ammattiyhdistysliikkeeseen ja kollektiivisesti neuvotella työehdoista ja työolosuhteista on hirveän tärkeä asia, kun puhutaan palkkatyövoimasta. Sitten tietysti ympäristökriteerit, jotka aina on reilun kaupan tuotannossa mukana, eli on tietty kiellettyjen kemikaalien lista, mitä ei missään reilun kaupan sertifioidussa tuotannossa voi käyttää. Kullakin tilalla pitää olla suunnitelma siitä, että miten vähennetään kemikaaleja ja keinolannoitteiden määrää ja niin kuin pyrkimys pitkällä aikavälillä siirtyä mahdollisimman luonnonmukaiseen tuotantoon. Monissa köyhissä maissa työttömyys on erittäin iso ongelma, että kun itse olin Keniassa, niin luin siellä lehdestä, että 60% olisi Kenian työttömyys. Se kertoo siitä, että siinä, jos yli puolet väestä on ilman töitä, toki niin kuin on sitten kaikkea tämmöistä pienyrittäjäisyyttä ja myydään karuvarassa, mutta kunnon töitä siis ei ole läheskään kaikille, niin silloin ei ole paljon valinnanvaraa siihen, mihin menee töihin. Ja sitten toinen asia on se, että jos sitten asutaan maaseudulla ja omistetaan pläntti, niin siinäkin on vaan niin kuin tietyt mahdollisuudet miettiä, että mitä tuotetta tuottaa ja kenelle sen tuotteen myy. Eli ne niin kuin valinnan mahdollisuudet on ihan toisenlaiset. Ja jos puhutaan maataloudesta, niin EU-alueella meillä ja Yhdysvalloissa on hyvin merkittävät maataloustukiaiset, jotka takaa sen, että ihmiset, jotka viljelee esimerkiksi Suomessa, niin tulevat toimeen. Ja jos he eivät jostain syystä toimeen, niin sitten meillä tietysti tulee Suomen tämä muu yhteiskuntajärjestelmä ja sosiaalijärjestelmä vastaan, mutta köyhissä maissa tämmöisiä mekanismeja ei ole, jolloin niin kuin se riippuvuus markkinahinnoista on ihan toisenlainen ja sitten markkinasta ja ulkomaalaisista ostajista. No mitä sitten on epäreilu tai epäoikeudenmukainen kauppa, niin varmaan sen yleisesti on sitä, että riistetään ihmisiä, maksetaan semmoisia hintoja, millä ei missään nimessä tullut toimeen. Kahvissa ja esimerkiksi kaakaossa niin hyvin yleistä on, että kehitysmaissa toimii tämmöisiä kiertäviä ostajia, joita kutsutaan kojooteiksi usein. Ja nämä kojootit on keskenään jakanut, että kuka ostaa milläkin alueella. Ja sitten pientilallisilla ei välttämättä ole vaihtoehtoja, niin silloin he joutuu myymään sille yhdelle kiertävälle ostajalle, joka aina kiertää sillä alueella ja maksaa hyvin matalaa hintaa, joka usein on hyvin paljon alle tuota maailmanmarkkinahintojen. Sittenhän tulee ihan tämmöisiä, että tulee esimerkiksi asiattomia laatuvalituksia ja viljelijöillä ei ole mitään mahdollisuutta tarkistaa, että onko että ihan niin kuin tavallaan epäoikeudenmukaisia kaupan ehtoja toteutetaan. Ja kyllä siellä on sitten tietysti sellaisia toimijoita, jotka toimii erittäin räikeästi, esimerkiksi saa asiatonta kilpailuetua siitä, että ei noudata maiden lakeja, ei makseta minimipalkkoja, käytetään lapsityövoimaa tai tällaisia asioita. Ja tämä on sellainen, mitä me halutaan nostaa reilun kaupan merkin avulla ja ylipäätään meidän järjestön avulla myöskin keskustelun piiriin. Sekä niin kuin yrityksissä, myöskin tietysti kuluttajille tuoda näitä asioita, avata vähän enemmän ja myöskin sitten poliittisille päättäjille, jotka sitten nämä pelisäännöt viime kädessä asettaa. Valvonta tapahtuu sillä tavalla, että kun puhutaan tuottajista, niin vierailut säännöllisesti paikan päällä. Yleensä kerran vuodessa ja sitten jos tulee jotain muutosvaatimuksia, niin sitten tarvittaessa useimmin näitä valvontavierailuja, jonka jälkeen tehdään sertifiointipäätös.
Yrityksiä myöskin valvotaan, tehdään säännöllisiä tarkastuksia heidän varastoihinsa niin, että esimerkiksi kahvin osalta paahtokirjanpito on olemassa ja se täsmää niin kuin ostettujen ja ulosmyytyjen määrien kanssa, että tuotetta säilytään erillään muista tuotteista. Sama koskee esimerkiksi teepakkaamoja, mitä tahansa muita, joissa reilun kaupan tuotta käsitellään. Ja sen lisäksi tietysti tutkitaan tilit ja laskut niin, että voidaan olla varma, että aina viljelijöille on maksettu reilun kaupan takuuhinta ja reilun kaupan lisä. Kansainvälisesti vuonna 2006 1,6 miljardia euroa oli globaalisti reilun kaupan tuotteiden liikevaihto. Ja näiden lukujen takana tietysti tärkeä asia eli hyötyjät. 2007 vuoden alussa laskettiin, että 1,4 miljoonaa suoraa hyötyjä, eli kehitysmaiden perhetuottajaa ja työntekijää. Ja sitten kun laskee heidän perheet mukaan, niin ollaan noin 7 miljoonassa hyötyjässä. Reilukauppahan on, ja tämä merkki on vain yksi väline. Ja se, minkä takia se on tärkeää, niin tämä väline on osoittanut, että vaikka toimitaan eettisesti ja taataan tuotantokustannukset kattava hinta, niin silti voidaan olla kaupallisesti kilpailukykyisiä ja menestyksekkäitä.